No niin, oikein hyvää iltaa teille kaikille tasapuolisesti. Elikkä toivottavasti teille kaikilla on ollut hirmu hauskaa tähän mennessä. Tosiaan kävi semmonen tapaus, että muutama kuukausi sitten Koistis Ime soitti mulle tosiaan, että tule sinä esiintymään, että kun kerta kaikkiaan ei ole kalliimpaa esiintyjää varoa palkata, niin minähän Imelle sanoin, että no voihan minä tulla. Ja aikoinaan tosiaan kun Irviniltä kysyttiin, että mikä tuossa viihdetaiteilijan elämässä on raskainta, Irvini sanoi, että se on kaikista raskainta, että kun joka kerran joutuu mikrofonin takkoon selvimpään seuraamaan, kun amatöörit ryyppää. Se on kyllä joskus. Ja meidän suvussa, kun aina ollaan totuttu lähtemään, aina silloin lähetti, kun miestä tarvittiin, niin silloin lähetti. Kaikista nopeiten lähti aikoinaan Taavetti, minun iso-isä. Se oli Kiuruvekunnalla panostajana ja Taavetille kävi pikku onnettomuus siinä, niin lenti taivaan tuuliin siinä. Eli Taavetti ei oo ennen panostajana ja pomo oli lähettänyt Reiskan tämän työkaverin kertomaan mummolle, että Taavetille kävi pikku onnettomuus siinä, niin mummo itki pari tuntia yhtä soittoa siinä hirveästä järkytyksestä ja vasta parin tunnin päästä sai Reiskalta kysyttyä, että mitä mieltä sinä Reiska oot, että minkälainen se tuo meidän Taavetti oli työkaverina, että luuletko sinä, että meidän Taavetti pääsi taivaaseen, niin Reiska sanoi, että no en minä ihan varma oo, mutta siihen suuntaan se ainakin lähti. Oli kuulemma lähteneen ja aika liukkaasti. Sanoi, että siinä ei Taavetti kerennyt